Joo, eli siinäpä tuli nyt tämmönen uusi puhelin, Xiaomi. Eli se on Mi10T Lite. Tästähän on ainakin kolme versiota, Pro-versio, tämä on 5G, sitten tukkoo 5G, jo tämä puhelin. Puhelin. Ja vaimolta sain tämä etukäteisni joululahjassa. Mullahan on nyt puhelimen tarve. Tässä on entinen. Tämä halaakin. Sitten tämähän kastui alun perin. Alun perin tämä puhelin. Ja niin, se ei ole sen jälkeen kamerat ja mitkä oikein kunnolla toiminut. Toiminut niin. 64 megapikseliä topiakamera tässä. Laittapas tuosta nuo suojakuoret pois. Totta. Siinä oli niinku neljä kamerat. Ja tämä puhelinhan sijoittuu siinä 3,5 hintaluokkaa. Tämä oli ihan hyvin pärjännyt. iPhone 12 sille se kameravertailu se, että tässä on tosi hyvät kamerat. Vaikka sitä meikäläinen ei tarvi, kunhan kamerat on semmoset riittävän hyvät, niin mukavan näköinen puhelin kaiken kaikkiaan. Otettavasti vähän tuota vertailua tuohon. Se on 6,47 tuuma, jopa 6,6. Katsotaanpa näkyykö tuosta äkkiä sitä. Näytön kokko, no ei näe tuosta. Mutta päälle 6 tuuma, isompi se tuntuu olevan kuin tuossa entisessä. Jonkun verran isompi se on. Mutta silläpä jatketaan sitten harjoituksia ja tiedähän varmaan tullaan perus hilippet, laturi, olisiko tiellä kuulokkeet sitten ja tuossa ainakin suojakuori. Minähän tämmöistä suojakuorta käyttänyt, tuossakin on samanlainen. Tämä on tämmöinen silikonikuori. Siihenpä se mennä. Onko näin, että Xiaomi ei anna kuulokkeita, mutta ei se muuten taida anna. Xiaomi. Mutta tosiaan kolme versiota tästä löytyy ainakin tästä puhelimesta. Tämä 10T Lite. En muista mitään ne muut on, kun tämä nyt ei ole mikään. Tämä ei ole niin sanotusti semmonen mikä yhteistyövideo, että tässä tarvii tarkemmin tätä läpikäymä, niin minä rupean tätä tarkemmin läpikäymään. Tietenkin kameratesti ja tuommoisia voi sitten tulla tietenkin kun videota kuva, mutta joku haluaa katsoa, niin netistähän siltä löytää tälle tietoa, että mikä se on. Mutta ei mitään, ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnen. Nyt on vielä puhelimen taasta kuvaa päivitty. Katsokaa. On viimeisen päälle. On viimeisen päälle. Ford Transit.